body shaking. I can't believe it. I ain't never seen a dance like that. The way you're moving, you make my TV. Nälkiintyneitä nuorukaisia ja neitokaisia ryhdyssä, ei sinne päinkään. Kalliimmat kuteet kuin edustaja keskisarjalla, jotka tienaa 7 000 kuussa. Irtotynnet imaltavat, partavesi tuoksuu. Dekoritset räksätelevät. Yes, I took his lady. I like blue faces, so I took his baby.